Hyvää aamupäivää. Minä olen Tom Rindel ja tämä on Torkkelin Abi-recap 2016. Torkkelin Abeena olemme opiskelleet 2 vuotta Torkkelinmäellä ja siirrymme viimeiseksi vuodeksemme Mäkipellon tielle. Ja tämä muutto ei miellyttänyt ihan kaikkia, mutta on tässä ehdottomasti pari hyvää puolta. Nimittäin me saatiin poikien vessaan 2 pisuaaria. Yes! Koulussamme on viimeisen viikon aikana valmistauduttu kohti penkkareita. Toimittajamme Eemeli on käynyt haastattelemassa penkkarikylttien maalaajia ja muita koulussamme vaeltavia abiturientteja. Moikka! Mitä te maalaatte täällä? Apua. Jyviö. Mitä? Abirekkakylttiä. Aivan. Ja mitä nämä hahmottaa? Tässä on Yami Yugi ja Jonoji Yu-Gi-Ohista. Siis on 0. Sitten tässä on Blue Eyes White Dragon ja Red Eyes Black Dragon. Onko tää niinku Pokemon? Ei, Yu-Gi-Oh! Se on se korttipeli. Lähdetään pois. Kylttäjä. Niinku tiedätkö, siis mä tarkoitan sillä, että se on... Ei nyt sillä. Oi saa, me puhutaan lastenohjelmista. Lastenohjelma. Ai, lastenohjelmista. Millainen kyltti teillä on Astu maaliin, astu maaliin. Vitun hieno kyltti tulossa. Okei, ja ketäs siinä on? Tässä on Masi, Tare, Ja? Nemo, Buzz My Man. Ja Dory ja Woody. Okei, eli Pixar oli hahmoja. Ja mikäs teitä inspiroi tän niinku kyltin takia? En mä tiedä, varmaan meidän lapsuus. Teidän lapsuus, joo. Kaikki lapsuuden traumat, mitä me ollaan näissä saatu. Ja minä oikeesti saat niinku... Sä vaikutat tosi kiinnostuneen. Joo. Te ette vaikuta yhtään siitä, että meillä olisi kiire tehdä Tää on hieno Abi-video. kyltti. Tää on hieno kyltti. Kiitos. Elias, sä aloit päteä siellä, niin kysytäänpä sunkin kommentteja. Oot sä maalamassa kylttiä? En oo, mä oon tämmönen viisastelija täällä. Okay. Mitä sä teet täällä? No mä yritän heittää hyviä läppiä, mä en oo se onnistu. Okei, tää liittyy meille. Suullinen hiljainen. Onko kamera? Ei Toivo, mitä mieltä sä oot näistä kylteistä? Jees. Teet sä video? Teettekö sitä Abi-video? Jees. Mä tykkään toi hohtaa, ei sinne hyvä. Käydäänpä kattoo yhdessä sitä. Tää on kyllä kieltämättä aika hieno. Mikä tässä on sun mielestä niinku hienointa? Tää. Siinä kaikki tältä erää. Erinomaisia kylttejä. Juuri tulleen tiedon mukaan suuri osa penkkarikarkeista on kadonnut. Tätä tapausta selvittää Eemeli. Yhdistetään takaisin Mäkipellon tielle. Meillä on täällä korkkivastaaja Minni. Minni, mitä on tapahtunut? Älkää. Hei! Älkää. Ja meillä on täällä Torkkelin karkkivastaaja Minni. Minni, mitä on tapahtunut? Karkkia on haettu ilman lupaa. Ja nyt mä oon vähän laskuissa sekaisin ja mun pitää nyt miksaa näitä uudestaan tässä. Okei, mitä sä teet tässä? Mä heitän karkkia roskiksi. Kuvaaspa tätä. Karkkeja roskiksi! Minni, paljon sulle maksetaan tästä työstä? Ei vittu mitä tää vittu kommunismi tää vittu Meidän ensimmäisenä opiskeluvuotena koulussamme oli vaihto-oppilas Lukas Argentiinasta. Sain mahdollisuuden haastella Lukasta. Mikä oli sun ensivaikutelma, kun sä tulit Torkkeliin eka kertaa? Ai, kun mä tulin Torkkeliin eka kertaa, no... Kun mä kävelin sisään eka kertaa, niin sit mä katsoin kaikki niinku madauksia ja kaikki ihmisiä ja sit mä olin silleen, että missä vittussa mä nyt oon. Ja opettajat, joo no ne oli oikeastaan ihan parhaita mun mielestä. Ai siis Kaljassa vai? Eli meillä on lukioissa tällainen abigaala, sä oot kuullut tästä, Joo. että me jaetaan abigaalas abeille erilaisia titteleitä. Joo. Niin mitä mieltä sä oot? Kuka voittaa tänä vuonna Hauskabi-tittelin? No... Mun mielestä Tom Rindel. pitäisi olla Hauskabi. Se on mun mielestä tosi hauska tyyppi toi. Tom Rindel. Ja aina se osaa naurata ihmisiä ja kun mä hengaan Tom Rindel. sen kanssa on aina tosi kivaa. Kiitos Lukasille näistä kauniista sanoista.
Ole hyvä. Uskokaa tai älkää, mutta edes me, koulun abit, ei olla täydellisiä. Ja tämän vuoksi pyysimme koulumme opettajia antamaan meille elämänohjeita. Tehkää sitä, mihin uskotte, ja uskokaa siihen, mitä teette. Eläkää niin kuin huvittaa. No kuuntele sydämen ääntä tietysti. Se on ehkä se tärkein. Ja ole kiltti itsellesi ja muille. Ikinä ei kannata hankkia kaloreita juomista. Yrittäkää selviytyä jollain tavalla. Vaikeaa se tulee olemaan, mutta tsemppiä. Mulla on 2 ohjetta. Olkaa omia itseenne ja opiskelkaa ahkerasti, koska sen tuloksena voitte esimerkiksi päästä korjaamaan ylioppilaskirjoituksia lukioon. Ottakaa elämästä kaikki irti. Ja kyllä se hyvin menee. Muistakaa opiskella, opiskella ja opiskella. Mä oon kyllä ihan sitä mieltä, että teidän kannattaa nyt pitää välivuosia. Tää on ollut niin älyttömän raskasta. Aina kun aurinko paistaa, niin olkaa mahdollisimman paljon ulkona. Älkää olko ollenkaan sisällä ja heittäkää ne kaikki mobiililaitteet pois. Tulee vielä riemukkaampi. Pullo pois! Erinomaisia elämänohjeita. Olette varmasti huomanneet, että koulussamme opiskelee myös ruotsinkielinen yläaste. Toimittajamme Eemeli kävi haastattelemassa ja kysymässä heidän mielipiteitä meistä torkkeleista. Hei San! Hei San! Puhutteko suomea? Joo. Mitä mieltä te ootte me? Hei, älkää lähtekää mihinkään, nopea kysymys vaan. Mitä mieltä te ootte meistä torkkeleista, jotka on tuolla yläkäymässä? Mä tykkään teidän tyylistä ja te ootte tosi kivoja. Oho! Kohteliaita poikia täällä. Super svenska Kivoka. Ja. Kan ni hjälpa lite? Ja, alltså ni är helt trevliga och artistiska. Ja, det är jättekiva att Ja, jättebra! Och ni klär er så fint. Det är intressant stil. Ja. Tack så mycket. Det är jättekiva att se på era målning. Ja. No, en mä tiedä, mutta mulla kävi äsken tommonen pieni incidentti, kun mä olin käymässä vessassa. Sitten se oli yksi nainen miestä. Nainen miestä vessassa. Joo, siitä mä oikein tykkään. Täällä on nää vessat erikseen, niin vois käyttää. Okei, mielenkiintoista. No, ei mulla oikeastaan ole mitään vihamielisiä mielipiteitä, mutta... Ei mitään, vaikka me sotkettiin teille hienot vessat. Ei. Mä tykkään katsota teidän kirjoituksia. Ne on yleensä aika lapsellisia, mutta ihan hyvä. Läkö? Ei ihan oikeesti, mä en tiedä mitä mä sanon. Stop. Au! No niin. Odotamme kaikki innolla tulevaa abiristeilyä, mutta nyt siirrymme abigaalaan ja penkkareihin. Minä olin Tom Rindel ja tämä oli Torkkelin Abi Recap 2016. Kiitos. Oliko se? Tossa oli. Mutta mä eri. Opiskella, opiskella ja opiskella.